Nyt se huumeiden käyttäjä tulee tähän seisomaan. Kaikki nauraa, nimittäin tietää ketä tarkoittaa. Hyvät naiset ja herrat, entinen seurakuntanuori, nykyinen sekakäyttäjä, J.P. Kangas! Kiitos. Teppo! Onko se huhu totta, Teppo, että Tornadolta tulee uusi kokoelmalevy? Muiden parhaat. Duo Tornado. Yleensä bändin duoissa esimerkiksi on niinku 2 muusikkoa tai laulajaa, niin mitä teillä on Troubadour ja bändäri. Vittu ihan sama. Kimmo, jo siellä. Tiedätkö, toinen mä huomasin, että sä muistutat yhtä mun sukulaismiestä. Joo, se on ollut jo 10 vuotta kuolleena. Kimmo on jo sen ikäinen sekakäyttäjä, että kun viina mennään kaataan miehen ja Viagra pitää pystyssä. Terho. Siellä, joo Terho. Terho, sä ilmeisesti oot se surullisen kuuluisa äänekoskelainen tyhjän toimittaja. Siis mä oon huomannut, että toimittajalla on aina hienoinen tarve niin värittää juttuja ja sitä varten Terhollakin on oma värityskirja. Nyt tää Janne Taikuri. Janne, sä olet Imatran poikia. Mä olin kerran Imatralla keikalla ite ja se talvi oli vittu liukasta ja keikkapaikka edessä. Löin jarrot pohjaan, niin vittu seuraava mitä huomasin, niin vittu pilu oli 50. No, mä oon jälleen nähnyt sun temppuja ja vittu mä voin kertoa, että koulutettu papukoijakin hakkaa sut 10 nolla. Janne varmaan tuolla sun ulkonäöllä, niin saa aika vitun paljon keikkaa lastenjuhlissa. Vittu sä näytät ihan Angry Birdsellä. Mitä vittua tuolla sun päällä on tapahtunut? Tarttuiko sulla vittu synnytyksessä istukka tukkaan? No niin, sämpy. On se kerran kiva, kun saa ilman seuraamuksia vittua poliisille. Sämpy, mitä vittua sun päällä on tapahtunut? Sä oot vittu kävelellä sakkokumit. Mutta joka tapauksessa kiva, että Sämpy pääsit paikalle. Yleensä Markuksen törmää vaan ihmisiä, joilla on paska tousussa, niin nyt on tosi kiva, että saatiin paikalle myös laita paskalakki. Vittu, ja Sämpy tuossa lavalla, jakalla. Se on vittu niin leveä, että siitä soittaa kaistamerkinnät. Joo. Puhuttiin tuossa ennen keikkaa, niin Sämpy kertoo hauskan tarinan, niin tässä oli käynyt hetkestä, niin Sämpy mittasi tutkalla vastaan tulevan hirvenvasan nopeuden. Ja tuumasi, että tänään taidetaan saada sakkolihaa. No niin, ja Markus. Vittu näitä makeen portsareita. Viimeksi kun mä kävin täällä, mä näin kun pihassa hakattiin 2 miehen voimin yhtä humalaista naista. Mä kävin kysyn Pokelta, että etkö meinaa mennä apuun, niin Julle takas, että mä luulen, että ne pärjää ilmankin. Taikuri Jore. Vittu, sä oot ainut taikuri, kenen mä tiedän, että on saanut antibiootit taikasauvaan. Jorella on taikurina, moni tietää varsin hurjia temppuja. Esimerkiksi tosiaan Jore nielee ilmapalloja ja neuloja ja
spermaa ja... Minusta ei ois noihin. Tai Niin se vähän korttokin Niin se kortukin No, pyllystä ollaan tänään purkkaan. Mulla on persi niin iso, että Jore suunnittelee laajentamassa sinne makeen terassi. Ja täytyy sanoa, että se on ihan perusteltua, sillä siellähän ne asiakkaat muutenkin tuntuu viihtyvän. Oikeesti sä oot onnen poika. Tommonen missivaimonen ja märkäpieru. Vittu, nämä on Suomen kaunein transu.